Morjes jätkä! Tässä on Mikael ja mä kuvaan siitä, että minulle tuli nämä Airsoftin aseet. Joo, nämä Airsoft-aseet tuli siis. Tämmöset ne on. Olen aivan iloinen, koska nämä tuli. Ja mä oon jo vähän testannut näitä, niin taholikko ampuu aika lujaa ja pistoolikin lähtee aika kyllä lujaa. Pistooli kyllä sovisi lähistaisteluihin. Mä haluan sanoa teille tästä näistä minun Airsoft-aseista. Eka softi voi tulla tän viikon lauantaina, mutta mä en lupaa, se voi tulla. Niin, joo, se voi tulla. Aseiden pakkauksessa meillä tuli joku tämmönen juttu. Sitten meille tuli kuitti. Kuitia mä en näytä teille, koska täällä on meidän osoitteet ja kaikkea tämmöistä ei teille kuuluvia asioita. Että mä en näytä tätä. Tän tuolla sitten. Ei saa nähdä. Muovikula-aseen turvakäyttö ja käyttöohje. Tässä on siis tämmönen. Että täällä on jotain. No, sorry. Joo, tää on selitetty tämmösille. Tää on selitetty hyville tyypeille, olisi sanomassa tyhmille, mutta en kyllä sano. Tästä tulee kuvat meidän pistoolista, mutta eikö haulikosta mitään? Ja tässä on haulikosta. Ei se mitään. Nää on tämmöset, mitä voi laittaa tän haulikonkaan. Joo. Joo, tämmösiä sniperi, tähtäin ja tämmöset kaikki jutut. Joo. Mennään siihen aseeseen. Minulle tuli pakkauksessa 1000 kuulaa. Mä oon jo avannut näitä ja koklannut. Tästä meni varmaan 180 kuulaa, mutta 1000 kuulaa tämmöisiä keltaisia, 12 grammasia kuulia keltaisia. 12 grammaset nää. 12 grammaset kuulat on aika huonot. Pistoolin. Campact .45. Lippaaseen mahtuu 10 kuulaa. Ja tää on tämmönen säästöjuttu. Säästöpaikkaa mahtuu, oliko se 30 vai 40, mä en muista. Joo, 30 varmaan. Tämmöisiä säästö. Tässä on varmistin. Se on tässä. Laitetaan pistooli näin. Ja ammutaan. Ei tuu ihan kova poksautus. Tää pistooli lähtee 48 kilsaa. Tai lähtee 48 kilsaa. Tässä olisi tää haulikko, jos mä saisin nyt sen tästä. No niin, haulikkohan se tässä. Haulikon lipas. Tähän mahtuu 10 kanssa, mutta tämmöiseen lippaaseen. Tässä on tämmönen säästökin. Tämmöisen mahtuu 130 kuulaa, siis se on aika paljon. Riittää kyllä. Varmistin tässä aseessa on tässä. Laitetaan se näin. Ja. Tässä on tämmöiset säätöjutut. Jos te laitatte tämän säätöjutun ihan hopille,
Ja sitten kuulat lentää ensin suoraan, sitten menee ihan ylös. Jos te laitatte normaalille, niin normaalilla ne lentää suoraan. Lentää suoraan, mutta vähän kääntelee kyllä. Joo. Tämmönen tää se on. Tässä on tää piippu. Ja sitten tässäkin on tämmönen piippu. Joo. Ja mulla olisi tämmönen maski. Tää mun vanha maski. Minä joo ennen softannut, niin tää meni rikki, mutta minä laitoin tähän solmun. Niin, minä oon ennen softannut, mulla oli eri aseet. Silloin mulla ei ollut YouTube-kanavaa. Että, joo. Ei tässä ole enää melkein muutakaan sanottavaa, että oliks tässä vielä lisää jotain? Ei oo mitään. Siis, tässä oli Mikael. Moikka moikka kaikille. Airsoftin video voisi tulla tänään lauantaina. Tän viikon lauantaina. En oo ihan varma. Jos mä varmaan kuvaan semmoin, että me laitetaan mun kännykän tähän. Tai tähän. Ota mie testaa. Mahtuisiko tähän? Kyllä se kai tänne. Joo, varmaan tähän johonkin laitan. Että, joo. Tässä oli Mikael. Tykätkää videosta. Kertokaa kavereille. Ja tästä videosta. Ja tilatkaa kanava. Tässä oli Mikael. Moikka moikka kaikille. Ja mä unohdin vielä sanoa. Tänään tulee yksi video Rooftopiasta. Varmaan. Tässä oli Mikael. Moikka moikka kaikille.